Entsone täällä taas. Kuten varmaan kuvista vähän näkyykin, niin nyt alkaa tää uusi Grövin Motorfesti. Katsoo minkälaista video tästä tulee tehtyä, että nyt kun tää on tullut vihdoin julki, niin eikä tässä muuta kuin lähdetä katsomaan minkälaista tarinaa tässä pelissä. Ensi kosketusta tähän. Ai. Tätä jonkin verran odottanut, että tää peli tullut. Look alive. You're at the Motorfest. Tosiaan nyt yritän ratilla pelata, että että minkälainen rattituki tässä pelissä voisi olla. Gröv 2. tuntuu rattituki olevan jokseenkin vähän omituinen, mutta ihan okonlainen, mutta tähän vissiinkin pitäisi olla parannettu ainakin fysiikoita, niin kyllä. Gather up, everyone. Photo time. Nähäs ukon valitseminen. Tää näyttää kivalta. Sitten meneekin ympäri. Tässäkään mikään huono ois. No mennään tällä. Sen pystyy kustomoissaakin tässä. No katsotaan minkälainen tää on. Jaksaa kauheasti nyt kustomoissa. No, ottaa tän tyypin varmaan joskus omalla ajalla kustomoissa tän. Mä veikkaan, että tätä pystyy tuo kustomoissaan ajallaakin. En jaksa nyt videolla käyttää aikaa kustomoissaan. You are our special guests, athletes, festival goers, car lovers, all gathered here in majestic Hawaii. These are the festival grounds, but we've got the whole island set up for you. We've created a place where you can drive anything, from the iconic to the super customized. It's a Motorfest branded, lovingly crafted car culture celebration. We call these lovelies the playlists. And I'm not just reading from the Motorfest app here either. I tried them out before you arrived. Here, let me show you. This playlist is a unique Motorfest on hieno näköinen Supra. It's called Traileristakin vissiin tai jos nähnytkin jo tämän. Tässä pääsee ite ajamaan. Aha, vaihekeppi ei toimi. Ei pentele, nyt tää meni ihan. No joo, tuntuu paljon paremmalta. Tää ajaminen vähän. It's where tarmac meets tradition. From mountain peaks to city streets, this neon journey is not one to miss. No, heti viimeiseksi. No se pyörähtäminen vähän tekee. Mistäs vaihtaa kuvakulmaa? Musiikin ääniä voisi laittaa ehkä vähän pienemmällä. Trying these playlists out for you is what I call a perk of the job. Tuosta ratiääneen miten kuuluu, että
just awesome. On aika äänekäs ratti itselläni. Saattaa olla, että se voi vähän kuulua. Siitä vähän oikkaria. Joo. Ratti tuntuu silleen niinku... Tässä oli nitrokin. Se oli käsijarru. Tosta löytyy nitro. Tutorialillehän tää vissiin taitaa olla, että... R7 ja NSX ja R34 Skyline. But the next playlist was Off-Roading Addict. A chance to Off-roading. race into the wild. Off-road. Oh. Tää tuntuu mielenkiintoiselta. Wow, Driving off-road gives you an opportunity to carve your own path, to explore the open expanse. Juu, sellainen pyörähdys siinä. Becomes your playground. Total freedom Ehkä becomes vähän your totuttelua tähänkin tää. Maasto tuntuu ratissa aika hyvinkin ehkä, no. Ehkä pitää ratiasetuksia säätää jonkin verran. Hyvä tuntusta, kun se vaan lähtee tosta ilmaan, niin se ohjaus häviää tästä. No mut niinhän se oikeastikin on, että auto kun renkaat pomppaa, niin kyllä se ohjaus siitä menee kevyemmäksi. Pääskö edes seiskanneksi? Uusi Hummer EV siinäkin. Nyt sitä on pelottavaa vetää. Oh. Joo. Siinä Bronco näkyy. Ford Bronco. Hieno auto. Off-roading is freedom, improvisation. But the next playlist is all about the competition. After we name the motorsports playlist, this one is for the pros. Formula. No, force feedbackia saisi olla ehkä enemmän. No sitä saa ehkä asetukset laitettua. Motorsports is built tässä ei olekaan racing to the nitroja. top, the thrill of competing, but it's also about strategic choices, decision making under Sähän pressure. tuli sieltä välistä. Ei oo enempää vaihteita. Miten tää kulkee silti lujempaa kuin muilla? Varikko. Niin, onko tässä oli tää varikkokäyntikin? Syöt vaan kaasua takas pohjaan. There is no better feeling than triumphing with your team in what some consider the No, apex force of feedbackia kun saa vähän enemmän tähän, niin tää tuntuu paljon paremmalta mun tietääkseen. Tää ohjaus, mitä Groove 2 verrattuna. Siitä pidetään sisäkorvi, ettei muut pääse sisäkorvista ohi, niin Checking on your rivals, it gets intense. mitä siinä tapahtuu? Okei, sellaista. Felt
good to be the champion, but then I got to go old school. Vintage Garage. Joo, tuli pieni yskä tossa, että piti laittaa mikki vähäksi aikaa kiinni, ettei kuulu. Ai, että AC Cobra. Nyt on vanha auto. Isompaa vaihetta ja kasvavaa. It was quite a challenge, in the best way possible. Kyllähän tää on tunnelmaa ajaa tällaisella autolla. When would you ever get a chance to take these venerable legends for a spin? That's the power of Vintage Garage. Yes, meni vähän nurmikolle liikaa. Taste of an age where there was no nitro to boost you and no GPS to guide you. Feels strangely comforting. Siitä kaasua ohi vaan. Plymouth Roadrunnerikin pentele. Onko? Oha se. Ai, Samperit on hieno auto tuo keltainen Roadrunner. Sitten pitääkö jarrulle mennä? Kyllä tää vaan tuntuu hyvälle ajaa. AC Cobra, hieno auto. So, out with the old and in with the new, they say. The next playlist is legendary. Legendaarista. Lamborghini. A playlist to truly experience the iconic, the trailblazing. I'm running out of adjectives here. Lamborghini. Mikä helskatin Lamborghini se tämä on? Nyt on meille tuntematon Lamborghini sillä. Mä trailerissa nähnyt tää sama Lamborghini silleen, mutta näitä malli ei ole sanonut mitään oikein. Sori, nyt mä puhun toi itse malunkin päälle, mutta joo. 8 vaihetta ja millään kaasupohjassa eikä noita saavuta mitenkään. Siinä. Niin no, vois varmaan sitä nitroa käyttää taas. Hyvä aika käyttää nitroa, kun tulee mutka. Aventadori. Jumalisteet Aventadori viihtyy. Joo. Se otti kunnon boostit, se Aventador äsken. Tässä. Kaasua. Sehän vähän lennättelee lippuja se. Like what you saw? Well, those were just the tip of the iceberg. But we've got to go step by step. Follow me. Look around you. This is what it's all about. Cars, bikes, rides, and good vibes. You'll get to explore the festival soon enough. And let's not forget, we're in Hawaii. And there's no better place to express yourself. Show off your flair. Customize your ride. It's a car culture buffet. Keep up. We're going to go meet the star of the show. Your car, of course. Come on. It's time for you to pick your ride. Mä en ole varma, että onko tässä vaihtunut vissiin ensiautot tai jotain, kun
Mitä Once you kattonut? pick your car, I'll hand you over to Kara. Samat your ensiautot, personal mitkä tuo AI assistant. demossakin ollut. Hei! When in doubt, you can always rely on her to Mustangi on guide vissiin you. muuttunut. Mustangin mun tietääkseni vissi oli erilainen. Tän tilalla taisi olla joku toinen auto, mitä demovideo katoin. Kyllä mä täällä Mustangi ottaa. On se Mustangi vaan hieno. Avo Mustangi vielä. Honda olisi kiinnostanut myös, mutta mennään Mustangiin. AI assistance engaged. All engines go. Eikä tää sähköä. Ei, 5-litrinen V8 kyllä. Hello, driver. I'm Kara. Let me assist you in choosing a playlist. Made in Japan. Race over asphalt and drift. Hawaii scenic tour. Joo. Nää Made in Japani. A playlist is available, driver. We put this playlist together to give you a taste of Japanese racing culture. Tosta vaihtuu kamera. Konepelti. Tää sisäkulma. Tätä me oon odottanut. Tätä sisäkulma. Tää niinku käsien animaatio tässä on myös paljon ylemmällä tasolla, mitä vaikka jossakin Forza Horizonissa. Kun mistä hän tuli? Japanese vehicles are a modest dream. These souped up speeders pack a pile of torque. Että V8 kuulostaa hyvälle. Nää tunneliäänetkin kuulostaa hyvälle vaan. Spoiler alert! You'll be doing everything from drifting in the mountains to racing heavily customized vehicles. And there's no one better than Japanese speed racers to show you the ropes. You'll get extra detail real soon. But let's head to the container first. Nyt jos mä vaikka vedän tästä niinku U-käännöksen, niin tuottaa ratista justiin tolleen oikealla tavalla kiinni. Mitenkä pitääkin niinku, miten itekin tässä ratilla just ite. No, mennääs nyt waypointiin. Niin. Joo, hyvin tuntuu no maasto-ominaisuudetkin niinku ratissa, kun poikkeaa tieltä, niin se tuntuu hyvin ratissa. Nitro ehkä tuntuu tehokkaammalta mitä aikaisemmassa tässä Groovissä. Mutta eipä se silleen haittaa. Se veti Lamborghiniä. Vähän niitä vetää paljon. Siitä Made in Japan. Here we go! Honda NSX ajettu. Hieno auto. Homma tosta lähtee muskeliauto. Eikö niin? Joo. Unohdin kokonaan mennäs unohtaa sen, että tässä se antaa niinku tuon laina-auton käyttöön ensimmäisiin kisoihin.
Noitahan on paljon noita kisoja. Joo. Tuo opsio vastaravella. Tuo konttaari. Ok. Let's see what's coming up. Always at your disposal. Ei. Tosta. Kartta. Niin tuolla. Set waypoint. Joo. Onko se nyt waypointti sinne? Let's complete this playlist. Väärä. Tuosta. We couldn't take you to Japan, so we brought Japan to you. There's a special gathering tonight Aina at the Japanese kakkosellakin temple. sutiin The start of a whole new experience. tehoa. Here's what to expect when getting there. A traditional Japanese summer vibe and lots of kyusha cars, meaning iconic, classic, and made in Japan. On top of this, expect some exciting encounters. Siinä tulee jotakin näköjään paketteja tossa vasemmalla. That's No. right. Motorfest has got Jaksa some niistä nyt to välittää. introduce you to an authentic Japanese racing experience. Don't worry, you'll meet them soon enough. Voisin jossain kohtaa noita näppäimiä muokkailla sopivammaksi, mutta mä laitan ne omalla ajalla. Mennään tää video näillä asetuksilla, että toivottavasti äänet on kohdillaan ja Eclipse ja hienoja autoja. Sieltä saapuu. よく来たな。その度胸は買ってやる。 Sorry you had to wait, kid. Want to show us what you can do? Try this car then. No niin. Päästään itse ajamaan NSX:llä. Siitä vaan. Kaasua ja menoksi. Alright, kiddo, game on. We're going for some proper Japanese street racing. Let's show them, guys. Gotcha. Got it. Kyllä. Sure, why not? VTEC V6 soi takana ja varovasti mutkiin, ettei käy samalla lailla miten alkukisoissa. Motorfest asked us to show you how it's Sieltä done. tullaan myös but we don't do V6 vähän eri victories here. You mallisella. gotta play your part and give us a bit of a challenge. No pressure at all. Yeah, don't scare the kid, brother. Ei vai onko tossa V6? Tossa on 350. En oo ihan varma. No. Unohtuu niin käyttää tätä nitroa tässä. Are you familiar with the Honda you're driving? The NSX isn't your regular street car. It was made back in the 90s to stand neck and neck with the likes of Ferrari and Porsche. You sound just like Shingo. Speaking about Shingo, you know that if a rookie beats us with his NSX, we won't hear the end of it, right? I don't even want to think about giving Shingo the satisfaction. Better focus and win this thing then. On puolet kisasta vedetty. Älä vedä sinne taloon päin melkein, se oli lähellä. Älä tuu sieltä kiilaamaan perään. By the way, do you know what NSX stands for? New sports car experimental. I wasn't asking you, Hina. Joo. No vetää kyllä aika helskatin kovaa.
Piti painaa... Väärässä kohtaa painoin käsijarrua, piti painaa nitroa. Aikaisemmin olisi pitänyt käsijarrua painaa, mutta no. Eyes on the road, Hina. Offroad! Oliko tässä rewindi jotenkin? Oli. Tässä on rewind-mahdollisuuskin. Hyvä. Ei mennyt niin pieleen kisa. Siitä vähän Gran Turismo-ohituksen. Älä käsijarrua paina! Gran Turismo-ohituksella sieltä. Kolmanneksi sentään. Better than nothing. Looks like our guest knows how to handle a car. Interesting. Joo. XP:tä ja vissiinkin jotakin rahaa. Vai tuleeko? Joo, no 13 tonnia rahaa sieltä. Ihan hyvin. Ja autoasia. Kelpaa. Joo. Well done. Let's move on to the following event. Siinä. Vedetään varmaan tää video nyt tähän ja seuraavaa jaksoa sitten. Säätele asetuksia tähän. Jos pidit videosta, niin laita tykkäystä ja jos on jotakin äänenlaadusta tai mitään, niin saa kommentoida. Se oli Enson täällä. Moro!